Vedeneristystyöt lattiaan aloitetaan kaatojen tarkastamisella. Käydään passin kanssa toi lattia kauttaaltaan läpi ja katsotaan, että ne kaadot on kohillaan. Nimittäin vedeneristeiden päälle ei enää pitäisi niitä lattiakallistuksia ruveta valamaan. Kun lattiaa valetaan, niin siinä aina palun yhteydessä pintaan muodostuu tämmöinen sementtiliimakalvo. Ja sehän siitä pitää tietenkin hioa pois ennen vedeneristystöitä. Ja täällä se on hiottu jo ennen kuin nämä seinälaatotukset on tehty. Nyt seinälaatotuksen yhteydessähän lattialle saattaa sitten tippua tämmöisiä laastinokareita ja muita. Me pitää siitä sitten hioa ennen kuin aletaan tekemään vedeneristystöitä ja imuroida pöly huolellisesti pois. Pöly on aina sellainen, että sitä ei saa sinne jättää. Kosteussulku tässä tapauksessa toimi tartuntoaineena tuolle vedeneristysmassalle. Ja tämän järjestelmän mukaisesti, kun mennään, niin laimennetaan se ensimmäinen kerta kosteussulkua yhden suhde yhteen veden kanssa. Puolisen tuntia annetaan sen kuivaa, levitetään toinen kerros kosteussulkua ja sen kuivamisaikaan nelisen tuntia. Tänne lattia- ja seinä rajaan tehdään omat erilliset nurkkakappaleet. Näitähän on valmiina markkinoilla olemassa, mutta tässä järjestelmässä ne leikataan tästä 20 senttiä leveästä rullasta. Tuonne lattia ja seinän rajaan sivellään pensselillä vedeneristysmassaa. Ihan reilu kerros niin, että saadaan tuo kangas sinne kiinnitettyä. Tämä kangas täytetään keskeltä näin pitkittäissuuntaan kahtia. Tuohon keskikohtaan sivellään vedeneristysmassaa ja taitetaan taas tämä kangas kahtia. Painellaan kevyesti se kiinni jonka jälkeen se käännetään tuonne toiselle puolelle. Ja tänne keskelle muodostuu tämmöinen läppä, jonka alapintaan laitetaan myös vedeneristysmassaa ja taitetaan se siihen kiinni. Ja tapetti sulalla kiinnitellään toi kangaskappale nurkkavahvike sinne kunnolla paikalleen ja sen jälkeen vielä vedetään kerros vedeneristysmassaa pensselillä päälle. kun nämä nurkkapalat on kiinnitetty, niin sen jälkeen päästään tekemään näitä pitkiä sivuja. Levitetään tämä vedeneristysmassa kauttaaltaan tänne lattia ja seinän rajaan ja painellaan tuo kuitukangasnauha siihen kiinni. Kannattaa taittaa kuitukangasnauha näin kahtia, sen jälkeen painella se tonne lattiaan kevyesti kiinni ja sitten kääntää kangas tuonne seinälle ja kiinnitellä kevyesti ennen kuin lähtee sitten tapettisulalla sitä kunnolla kiinnittelemään. Silloin siihen ei tule niin helposti niitä ryppyjä. Tämä kuitukangasnauha, kun lähdetään asentelemaan, niin muistetaan, että limitetään se sen nurkkakappaleen kanssa, että se menee vähän matkaa sen päälle. Jos tuntuu siltä, että tämä on liian pitkä kappale tehdä yhdestä pätkästä, niin sen voi tosi, toki tehdä vaikka parista kappaleesta, mutta muista vaan, että siellä vähintään se viien sentin limitys, jos niitä lähtee jatkamaan. Kun nämä kaikki nurkat ja pitkät sivut on tehty, niin sen jälkeen päästään tekemään lattiakaivon kohtaa. Tästä lattiakaivosta irrotetaan tämä kiristysrengas ja mattokansi. Ja nämä laitetaan talteen, nimittäin tämän mattokannen avulla sit asennetaan tämä kiristysrengas paikalleen siihen kuivuneeseen vedeneristysmassaan. Tässä kaivomallissa on tämmöinen kumitiiviste ja se pitää siellä ollakin, eli sitä ei saa sieltä lähteä irrottelemaan, vaan annetaan sen siellä olla. Tässä järjestelmässä ei ole valmiita lattiakaivokappaleita, vaan ne pitää itse sitten leikata tästä 40 senttiä leveästä rullasta. Eli leikataan kaksi kappaletta noin 40 kertaa 40 senttisiä lattiakaivokappaleita. Tämän lattiakaivon ympärille levitetään vedeneristysmassaa ja sen nyt voi tehdä sitten telalla tai pensselillä, mutta pensselillä saa varmasti tänne lattiakaivon reuneen ympärille kunnolla sen massan jäämään. Tähän ensimmäisen lattiakaivokappaleen keskikohtaan tehdään sively massalla. Ja tämä kappale kiinnitetään tuohon lattiakaivon päälle ja painellaan se tapetti sulalla kiinni niin, että sieltä se massa varmasti hyvin pois tulee ja se kaivokappale siihen kunnolla kiinnittyy. Sen jälkeen siihen levitetään vedeneristysmassaa taas pensselillä tai telalla ja laitetaan tämä toinen kaivokappale niin, että siihen tulee tämmöinen ikään kuin tähtikuvio ja painellaan tapettisulalla kiinni. Ja sen jälkeen tehdään tähän lattiakaivon keskikohtaan puukolla viilto niin, että tuo vedeneristysmassa pääsee kuivamaan myös sieltä lattiakaivon sisäpuolelta. Sitten päästäänkin levittää tätä vedeneristysmassaa ja sehän telataan kauttaaltaan tänne lattialle ja ensimmäisen kerroksen annetaan kuivaa kuutisen tuntia. Kun se on kuivannut, päästään tekemään toinen telauskerros ja sen kuivamisaika on tässä järjestelmässä noin 12 tuntia, eli käytännössä se kuivumisaika on sinne seuraavaan päivään.